Ja nyt käytämme Pixlr-sovellusta näiden samojen kolmen kuvien yhteen sulattamisessa. Eli tässä on taustakuva. Menen taas tänne pukin kuvalle ja tässäkin näkyy, että tämä kasvo on läpinäkyvä. Valitsen taikasauvan, sauvatyökalun ja klikkaan tätä valkoista aluetta. Tässä näkyy taas, että tupsu tuli tässä mukaan tähän valintaan, joten valitaan hiukan pienempi tarkkuus. Näemme tässä, että taikasauvan alapuolelle tulee plusmerkki. Ja näin voidaan lisätä useampi alue tähän yhteen ja samaan valintaan. Menen taas tänne ja valitsen muu valinta, joka tarkoittaa ehkä samaa kuin vastakkainen valinta. Eli nyt mikään tästä valkoisesta ympäristä ei ole valittuna, vaan ainoastaan itse joulupukki. Kopioin sen ja voin sulkea tämän. Nyt näen tästä navigaattorista, että taustakuva on valittu. Se aina näyttää, mikä on aktiivisena. Ja valitsen liitä. Valitsen muokkaa valikosta, vapaa muunnos ja shift alhaalla saan säilytettyä korkeus- ja leveyssuhteet. Ja enterillä saan vahvistettua. Nyt tämä joulupukki on mieluinen. Menen sitten tälle omalle kuvalle, valitsen lasson. Ja merkitsen sellaisen alueen, jonka tiedän riittäväni tälle kasvoaukolle. Kopioin. Ja voin taas sulkea tämänkin. Ja liitän kuvan. Raahan taas tämän kakkostason tänne taustakuvan ja pukin väliin. Menen taas vapaa muunnos toiminnolle. Ja tällä samalla työkalulla saan tämän kierrettyä ja skaalattua samalla kertaa. Lisäksi voin siirtää. Eli tämä on oikeastaan tällaiseen tarkoitukseen paljon soveliampi työkalu kuin se itse GIMP-ohjelma. Ja näin kuvani on valmis.